Se tapahtunutta. Tullaan eka toi vihreä ja sit toi sininen. Nikita, mikä sulla on? Nikita, sä rakastat esteitä, mikä sulla on? Lotta, teetkö sä tänään iltatallin? Joo. Ja mä lähden sit leirikämppään. Me tullaan kans. Hei, mä menen. No, hyvää yötä, hyvää yötä. Nukkutaanko me tarkoituksella tällä? Joo. Mä menen ekaan. Näpä! Mitä on? Onks pakko herättää niinku jo joskus 4 aamulla? Tänään me mennään ilman Satulaa ja Vilma sä saat ruusun, Ella sä saat myrskyn ja Emilia sä saat vaniljan. No niin, menkääs nyt varustaa. Mä haluun parhaimman Satula. Et saa! Miksi sun pitää aina saada kaikki paras? Sorke, mut myrsky ansaitsee sen. No onneksi mä saan nyt laittaa ruusuuden markkinoinnin varusteet. Noniin. Vitsi. Hyvä. Tänään mennään puomelia yhtä kavalettia. Se kavaletti on siis ihan vaan tavallinen kavaletti. Et siihen ei ole lisätty mitään erikoista. Niin kuin joihinkin kavaletteihin lisätään. Että juu. Ihan normaali kavaletti. Miss Lotta? Lottalla oli kiireitä. Niin mä pidän teille siksi ratsastustunnin nyt. Noniin, että juu. Eiköhän sitten aleta vaan tulemaan alkuraveja. Tullaan eka noita puomeja, sit vasta kavalettia. Hap myrsky. Ella, sattukaa? Ei. Sit vanilja. Perke auttaa! Miksi kaikki tippuu? Vitsin vanilja ja myrsky. Ja jos mäkin tipun, niin sitten omi. Laukka. Vilma, sä voit laukkaa ne tarkoituksella. Okei. Tunti ei mennyt ihan putkeen.